Joo, tosiaan Teemun kanssa lähdettiin kuvaamaan sillä ajatuksella, että vedetään kerralla purkkiin tää homma ja näytetään, miten helppoa se ketjun putsaus on. Mutta ei tää nyt oikein onnistunut. Asettelen vähän valmiiksi. Ostin käytetyn pyörän, tämmösen Cannondalein. Mulla on tietty fetissi näihin Cannondaleihin ja en voinut vastustaa, kun tällainen tuli sitten Fillaritorilta vastaan. Ja oli vielä sopivasti Rexin punainenkin, niin sehän piti ostaa. Tässä on nyt sitten ketju voideltu jollain, en tiedä millä, mutta se on erittäin likainen ja tarkoituksena olisi nyt vaihtaa Black Diamond kuumavahaan. Katsotaan, miten tämä homma hoidetaan kaikista helpoiten. Niin meillä on tässä kaikki tarvittava välineistö valmiina. Mutta tosiaan tästä, jos vielä lähempää katsotaan tätä ketjua, en tiedä tosiaan mitä siinä on käytetty. Mutta ketju on erittäin sotkunen. Siinä on tuosta mustaa töhnää, jota on hyvin paljon. Ketju tuntuu ritisevältä. Siinä on hiekkaa ja yhdessä tämän voiteluaineen kanssa se muodostaa semmoisen hiomatahnan, joka kuluttaa ketjuja rataspakan ja eturattaan vaihtokuntoon ennen aikojaan tosi nopeasti. Että siirrytään kuumavahaukseen ja sen jälkeen ketjut kestää. Otetaan tämmönen ketjupesurilaite ja laitetaan sinne tätä chain cleaneria. Chain cleanerista kiertää tää triggeri irti. Laitetaan sitä noin puolilleen tolleen. Sen jälkeen laitetaan loput vettä. Tätä chain cleaneriahan voi sekoittaa veden kanssa ja se veden lisääminen itse asiassa lisää sen pesutehoa. Hieman vettä sekaan. Sitten asennetaan ketjupesuri tähän ketjun ympärille näin. Klipsut kiinni. Sitten lähdetään pyörittelemään, niin ketjupesuri levittää tämän pesuaineen ympäri ketjua. Pyöritellään hissukseen ihan kaikessa rauhassa ja voidaan hetkeksi jopa jättää se pesuaine vaikuttamaan tähän ketjuun, niin se pehmentää sieltä kaikki pinttyneet liat pois. Ja itse on pyöritellyt esimerkiksi 50 kertaa. Sitten vaihtanut pesunesteen uuteen. Nyt ollaan aikamme pyöritelty ja täällä on erittäin likasta pesuainetta. Niin, mulla on tässä ihan roska-astia, missä on papereita, niin kaadetaan ne sinne roskikseen, mistä pesuaineet haihtuu pois. Ja vaikka tää on ihan biohajoavaa tää Rexin chain cleanerikin, niin tää musta mönjä, mitä tästä ketjusta irtoaa, niin sitä ei ole hyvä viemäriin päästä, eikä viemäriin saa päästä tätä chain cleaneriikään. Vaihdetaan pesuneste uuteen. Lisää vaan pyörittelyä. Tää on ihan jäätävää tää. Mitä lie tässä on käytetty, mutta se on varma, että se ei ole Rexiä. Täällä on tämmönen bitumimainen musta mönjä täällä ketjussa. En tiedä mitä täällä on käytetty, mutta se on yhdessä tämän maantiepölyn kanssa tehnyt tällaista ihan älytöntä pikeä tänne, mitä ei ihan helpolla saa pois. Tää on ihan uskomatonta. Että totta joo. Onko haettava se vanha kurkkupurkki ja ruohonleikkurin bensa vai mitä tässä tehdään? Mä käyn oikeesti putsaa ton ketjun jossain kiehuvassa voiteenpoistoaineessa ja Tää nyt meni. Tää vetää nyt suorastaan sanattomaksi. Ei tästä videosta nyt tullut oikein mitään. Me tiedetään, että tää chain cleaner on tehokas aine ja ollaan saatu tästä pelkästään hyvää palautetta. Mutta siitä huolimatta me ei nyt saatu tätä ketjua puhtaaksi. Mä kävin tuolla meidän labrassa vielä lämpöisessä liuotinkylvyssä uittamassa tätä todella tehokkaassa liuottimessa. Ja siltikään tää musta mitä lie onkaan. Onneksi en tiedä mitä tähän on käytetty, muuten sanoisin valittuja sanoja tästä kyseisestä voiteluaineesta, mutta opin itsekin tässä uutta. Kaikkea sitä ihmisille myydäänkin. Kuulemani mukaan tällä ketjulla ei ole ajettu kovin montaa 100 kilometriä.
niin rupesi kiinnostamaan, että mikähän tämän ketjun kuluma sitten mahtaa olla. Meillä on tässä tämmöinen digitaalinen KMC-mittari. Se on tuommoista niin kuin 0,2 suunnilleen tuossa. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että 0,5 on se raja, missä ketju alkaa olla kulunut ja 0,7 on sitten pistettävä ketjuvaihtoon. Otetaan huomioon se, että tällä ketjulla on ajettu vain muutamia satoja kilometrejä, niin kuin tämän pyörän entinen omistaja mulle ilmoitti, niin se ketjun kulumisvauhti on ollut aivan huimaa. Eli se tarkoittaa sitä, että tätä kyseistä voiteluainetta käyttäessä, mitä se nyt sitten onkaan, niin ketjut menee vaihtokuntoon jo 1000 kilometrin jälkeen ja se aiheuttaa myös eturattaalle sen, että se alkaa hyppiä sitten uudella ketjulla samoin kuin tämä pakka. En tiennyt, että tällaista on edes olemassa. Olen vaan netistä lukenut juttuja, että ihmiset joutuu bensassa liottamaan eikä ne saa sitä irti, mutta nyt mulla on käsissä ensimmäistä kertaa tällainen ketju. Tämäkin tulee nyt nähtyä. Tämä ketju on käytännössä pilalla. Musta tuntuu, että me nyt hommataan ihan vaan suosiolla uusi ketju tähän pyörään ja lähdetään sitten tehdasrasvan poistoon. Eilen tosiaan kuvattiin tämä video ja aihe jää kiinnostamaan itseäkin niin paljon, että kysyin vielä pyörän entiseltä omistajalta, että mikä olikaan se tarkka ajokilometrimäärä tälle ketjulle ja mitä olet käyttänyt sen ketjun voiteluun. Ja saatiin vastaus ja ei ollut sinänsä yllätys. Kyseinen öljy näyttää ja tuoksuu hyvältä, mutta ei sitä kannata voiteluun käyttää. Ja tämä meidän mittaama venymä 0,2 kulumaa 370 kilometrissä tarkoittaa sitä, että ketjut menee vaihtokuntoon noin 1000 kilometrissä. Ja se tulos taas täsmää erittäin hyvin Zero Friction Cyclingin testitulosten kanssa. Eli nähdään, että oikeasti ketju kuluu niin nopeasti kuin näissä testeissä. Et käykää kattoo lisää sieltä Zero Friction Cyclingista, niin näette mikä on ero Rexin ja jonkun muun välillä.